Tervetuloa Pommijätkien 4. tuotantokauden 2. jakson pariin. Aiheena meillä olisi jalkaväkimiinat, eli toiselta nimeltään henkilömiinat. Nämä vihollisen jalkaväkeä vastaan tarkoitetut kiusankappaleet on Ottawan sopimuksella Suomessa kielletty, mutta aiheen kiinnostavuuden takia päätimme kertoa niistä kuitenkin hieman lisää. Jalkaväkimiinoja käytettiin ensimmäisen kerran laajassa mittakaavassa toisessa maailmansodassa. Ne kehitettiinkin alun perin suojaamaan panssarimiinoitetta, jotta vihollisen sotilaat eivät pääsisi näihin täysin ongelmitta käsiksi. Aseen keskeinen ominaisuus on, että se on suunniteltu vammauttamaan vihollissotilas tappamisen sijaan. Tämä noudattaa niin sanottua logiikkaa, jonka mukaan taistelukentällä loukkaantuneen sotilaan hoitamiseen kuluu enemmän resursseja kuin kuolleen sotilaan hoitamiseen. Ajan myötä jalkaväkimiinoja alettiin käyttää laajemmassa mittakaavassa, usein juuri sisäisissä konflikteissa ja erityisesti siviileihin kohdistettuina. Niitä käytettiin surutta terrorisoimaan yhteisöjä, estämään pääsy viljelysmaille ja rajoittamaan väestön liikkumista. Miinakenttien merkitsemis- ja kartoituskäytäntöäkään ei enää jaksettu noudattaa tiukasti. Itse asiassa monet taistelijat eivät enää laskeneet miinoja suljetuille alueille, vaan sijoittivat ne useiden strategisten alueiden ympärille ilman erityistä mallia. Tämän seurauksena sotilailla, rauhanturvaajilla, avustustyöntekijöillä ja siviileillä ei ollut mitään mahdollisuutta tietää, tulivatko he juuri miinoitetulle alueelle. Teknologian kehityksen myötä tuotettiin järjestelmiä miinojen kylvämiseen ilmasta. Tällä tavoin niitä käytettiin valtavia määriä ja kartoittamisesta sekä merkitsemisestä tuli lähes mahdotonta. Myös niin sanottuja älykkäitäkin miinoja kehitettiin. Näiden itsestään deaktivoituvien ja etälaukaistavien miinojen oli tarkoitus tuhota itsensä tietyn ajan kuluttua, jolla haluttiin vähentää jopa 80% siviileihin kohdistuvaa vahinkoa. Näissä miinoissa sotilas tai operaattori saa jopa kilometrien päähän hälytyksen kutsumattomasta vieraasta. Jalkaväkimiinan runko on muovista, metallista tai muista materiaaleista valmistettua, ja ne voivat sisältää räjähdepanoksen lisäksi sirpaleita, joiden tarkoitus on aiheuttaa lisävahinkoa. Miinat voidaan aktivoida suoralla paineella ylhäältä tai vedolla, joka kohdistetaan langalla vetokytkimeen. Miinan aktivointi saa jotkut miinat jopa hyppäämään maasta halutulle korkeudelle ja räjähtämään näin ilmassa, saaden aikaan vielä isompaa sirpale- sekä painevahinkoa. Jalkaväkimiinojen aiheuttamista vammoista ja kuolemantapauksista on tullut maailmanlaajuinen ongelma. Yli 250 000 elossa olevaa ihmistä on loukkaantunut maamiinoista ja monen hoito on vaatinut amputaatioita. Maamiinojen seurauksena arviolta 10–100 000 ihmistä kuolee tai loukkaantuu vuosittain. Tällä hetkellä ympäri maailmaa on haudattu
tai hajallaan yli 100 miljoonaa aktiivista maamiinaa. Ja joka päivä 5000 miinaa otetaan käyttöön lisää. Nyt varmaan huomasit, että ei ole mikään kovin mukava juttu tämä jalkaväkimiina. Ja sen päälle ei kannata kyllä tietoisesti astua. Pommijätkät kuitenkin jo valmistelivat seuraavaa tieteellistä koetta luonnonkauniissa pommipuistossa ja halusivat selvittää, että millaista tuhoa jalkamiinat saavat todellisuudessa aikaan. Kohteina heillä oli kuitenkin täysin muut kuin kallisarvoiset ihmiset. Meidän hiihtopummi. Enää puuttuu monotelasta ja sauvat kädestä ja lähdetään käymään rinteessä. Pommijätkät otti tämmöisen taas vähän erikoisjakson käsittelyyn ja otetaan selvää, että minkälaista tuhoa tämmöiset hyvin perinteiset jalkaväkimiinat tekee sitten erilaisiin kohteisiin. Jos mennään tänne omaan armeija-aikaan 2006, niin vielä silloin päästiin käyttämään sakaramiinoja. Mutta tänä päivänä Ottawan sopimus sitten kieltää näiden käytön. Kumminkin passiivisia jalkaväkimiinoja saadaan käyttää, eli siellä on toisessa päässä kaveri, mikä nykäisee, kun siinä kohdehenkilö on, eli vihollinen siinä edessä, ja silloin se miina toimii. Tämmöisiä saadaan edelleen käyttää. Okei, eli tää on amerikkalainen M14 Anti-Personal Mine, eli tämmönen jalkaväkimiina. Tässä on 29 grammaa tetryyli räjähdysainetta, palonopeus 7500 metriä sekunnissa noin. Toimii siten, että tässä on varmistus, se poistuu. Siellä on jousi pinteessä. Kun tähän päälle astuu 9-13 kilon painolla vähintään, niin silloin tää räjähtää. Eli sieltä jousi pääsee vapautumaan, lyö nalliin ja sitten räjähtää. Mutta huomaa, että on ollut tosi fiksuja jenkkiläiset. Nimittäin vaikka tää R-aineen määrä on hirveän pieni täällä, mutta käyttää hirveän tehokasta R-ainetta. Kyllä. Eikä pistää ensimmäiseen miinaan räjämiittiä. Eli siitä ajetaan TNT, eli dynamiitti 3 tonnista tänne. Pallonopeus on 6,5 kilometriä sekunnissa. Hyvin TNT vastaavaa tuotetta kaikissa mittareissa. Ja niin kuin voit kuvitella, niin sehän on painettu aivan tiiviisti täyteen. Eli tää saa kyllä olla aika pitkälti täynnä. Eli tää saa tehdä aika kakun kyllä päälle näin. Taas kaikki muistaa, kun tehdään dynamiitin kanssa töitä, niin pitää olla hanskat kädessä. Niin. Painokytkin tänne sitten oikealle paikalle. Ja tietenkin pitää muistaa laittaa se safety modeen. Ja sitten käännetään tämä tähän päälle näin. Ja sitten on kierre tossa. Näin. Pistää tähän vielä kuule tästä tämä. Saadaan paikalleen tämä turvakytkin, niin meillä on 29 grammaa sisältävä M14 miina. Hyvinkin vähän on metallia näissä tuotteissa. Okei. Eli näihin on asennettu, nämä on käytännössä semmoiset metallilevyt ihan vaan sen takia, että nämä sitten kähinän päätyttyä niin pystyy löytämään ylipäätään tuolta maastosta miinaharavalla. Okei, siellä on kuule taas joku miettinyt pitemmälle asioita. Joo. No niin, ensimmäinen miinakohde on tämmönen polyuretaaninen sievin kumisaapas, joka menee tänne meidän miinamäelle. Tää miinamäki on totta kai puhdasta hiekkaa, koska me ei haluta, että tuolta maasta lentää mitään kiviä tai sepeliä meidän päälle, vaan tänne sitten vaan päälle haudataan nämä kohteet. Ja kaikki miinathan pitää ihan vaan pintaa tähän aina haudataan, eli periaatteessa riittää, että pikkusen hoitaa käsillä pois maata ja sitten vaan tullaan asentamaan tää saapas siihen päälle. Seuraavaksi asennetaan tää M14 miina, eli kaivetaan sille monttu
Ja nyt kun meillä ei sitä tietenkään laukasinta tässä on käytössä, niin otetaan toi pohjasta iskuri pois. Sieltä paljastuu tommonen hyvä reikä ja laitetaan nalli sinne. Näin. Ja kaivetaan tuo miina tonne maahan. Otetaan vähän maata päälle, niin pysyy siinä jämptisti. Sitten totta kai vähän naamioidaan. Karkea naamiointi. Otetaan kuljetusvarmistin pois. Ei muuta kuin saapas päälle ja noin tuohon. Ai että, kohta nähdään ehkä kun vesi loiskuu. Ja totta kai pitää tänne meidän omien puolelle saada merkintä. Eli varokaa miinoja. Tästä alkaa miinoitteen reuna. Ja käytännössä kaikista miinoitteista tehdään tämmöiset miinakartat, missä sitten purkuvaiheessa voidaan tiedostaa, että mistä löytyy nämä miinat maasta, jotta sinne pääsee sitten purkuryhmä purkamaan nämä tuotteet pois sitten sodan päätyttyä. Alright, sitten hei, se olisi ensimmäinen miinatestaus kumisaappaaseen ja ei ne malta odottaa. Ei. Hei, se on se painevaikutus sitten suoraan saappaassa kiinni ja Kyllä. katsotaan, että mitä tapahtuu. 3, 2, 1. Hieno. Lähti muuten kuin telkkä pöntöstä. Meni ihan palasiksi toi saapas. Silloin, Mikä kun tonne, onko se miettii, pohja vai mikä tonne lähti? Joo. Meni ihan sairaan kovaa ja pitkälle. Miettikää mitä tuommoinen tuote tekee jalalla. Joo, siis voit saman tien hyvästellä kuulon ton jälkeen ja ylipäänsä siis kyllä tuossa ainakin mielenterveys järkkyy ja jalka häviää. Kyllä. 3, 2, 1. Hieno. Ainakin hiekkaa lensi tänne GoProitten päälle, mutta eikö se matsku ole ihan kuvauskelpoista. Mutta pääasia, että näkee paljonko sitä paskaa lentää siinä. Kyllä sit lentää. Sitähän vasta Ja lentää. paljon sitä lentää, niin sitähän lentää. Sitä vasta lentääkin. Aika hyvä monttua toi tekee. Oh. Jos miettii, että kovappa sieltä niinku maatasosta, niin näkee paljonko käsi uppoo. On siellä semmoinen 30 senttiä syvä jälki. Oh. Et käytännössä niin kyllä se hiekkaa hyvin pöläyttää. Eikä tähän mitään kaivettu. Ihan Ei. pinnalle vaan. Niin on. Näytäpäs vähän Paukku Jussi saapasta. Joo, mä laitettiin jalkaan, niin näkee paremmin. Pistäpäs jalkaa oikein saapasta. Nyt ei mahtuu. Mene. Vähän vetää. Ai et. Niin kun jos vertaa jalkaa, niin aika hyvin hävii. Et tästä ylöspäin se on jollain tavalla ehjä. Et se on vaan sitten repeytynyt kaikki alapuolelta ja jos miettii sitten niin omaa jalkaa, niin voisi tähän saakka kyllä hyvästellä kaiken. Kyllä. Vaikka jalkaväkimiinojen räjähdysainemäärät ovat pieniä, saa kuitenkin räjähteen välitön painevaikutus aikaan valtavaa tuhoa. Räjähdyksen keskiössä paine voi yltää jopa 500 000 baariin. No niin, sitten seuraavaksi meillä on tämmönen upea, hyvinkin monimutkaisen näköinen Ranskan armeijan jalkaväkimiina ja pistäpäs vähän kertoen porukalle, että kuinka se oikein toimii. Joo, eli tää on tämmönen MIAPDV ja ranskalainen tuote tosiaan. Ja tässä on 45 grammaa Tolittia. toliittia ja sitten 15 grammaa tetryyliä. Eli 60 grammaa kokonaisräjähdysainemäärä. Ja edelleen sama periaate, eli täällä on paino laukasin, rikkoutuu, jousi pääsee lyömään iskuriin ja pääsee sitten räjähtämään tuo nalli ja sitä kautta räjähdysaine. Sitten kun tää kääntää ympäri, tulee tää toliittipesä esiin täällä. Kyllä. Ja tietenkin vähän käytetään siinä meidän pommijätkien omaa toliittia, eli 3 tonnissa dynamiittia. Taas mennään vähän tää TNT-meiningillä. Olisi kiva ottaa tommosia toliitteja. Niin. Toliitteja käyttöön tästä näin. Tää pitää painaa juu tälleen niin oikein tiiviisti tänne taas, että varmasti menee riittävästi. Nämä 60 grammaa on aika paljon. Se on. Se on semmonen hyvä. Ai että. Alright. Nyt kun tää meidän toliittimiina, eli ranskalainen miina on ladattu, sitten pistää se pohjan päälle näin. Ja oi kun tursua, kato vielä mukavasti vähän Joo. tavaraa tosta. Se kertoo vaan, että se on silloin täys. Kuljetus siinä asennuspaikalla, niin panososa erillään, räjäytin erillään.
Ja sitten kun päästään paikan päälle, valitaan sopiva paikka, panososa paikalleen, ruuvataan siihen räjäytin kiinni ja sen jälkeen vielä tuo metsästyshattu päähän ja sinne se jää oottelee, että joku astuu päälle ja menettää koipensa. Joo, niin tiedostaa, että olen koiveen viejä. Kyllä. No sieltä. Oh. Ei vitsi, miten hauska! Nyt taitaa se auraskeppi tän takia, niin tää jaska pysyy pystyssä, kun tää on niin kato selkeä. Tommonen tää tuohon reikä päähän, niin kuin yleensä afterski se tulee tehtyä. No niin, nyt toisen jalkaan tämä. Nyt on molemmissa koivissa. Se on tämmönen syöksylasku asento. Niin onkin. Ei alla mennä jännityksestäkään irtoamaan. Ei rupee. No ja se on itse asiassa silleenkin hyvä, koska nämä sauvathan on hänelle huomattavasti liian pitkät. Niin joutuisi muuten hiihtää tälleen näin. Kyllä. Mut kun laittaa nippusiteellä tuohon puoleen väliin, niin näistä saa sopivat. Kyllä. Ja nyt sitten kotikatsomoissa jokainen käy painamassa sitä tykkäystappia pelkästään Jaskan takia ja hänen urheuden takia. Nyt te tykkäystappit pohjaa ja käy myös samalla tilaamassa meidän kanava ja ennen kaikkea muista painaa sitä kellon kuvaa, koska muuten ei tule välttämättä ilmoituksia, että tämmöstä hauskaa tehdään täällä. Tää on nyt tämmönen vähän erilainen asennus, koska siinä on kohde valmis päällä. Joo, kyllä. Mutta tässä on myös se hyvä puoli, että ei käy kellään mielessä, että Jaska ei olisi tietoinen, että mitä tässä ympärillä touhutaan, koska hän on erittäin keskittyneellä tämmöisellä afterski-meiningillä. Täytyy nostaa yhtä ylös. Ei tarvi. No niin, se on siinä. Noissa itse miinoissa ei ole mitään sirpalevaikutusta. Ja myös toi miinamäki on hyvin turvallinen paikka räjäyttää miinoja. Mut nyt kun siinä päällä on tämmöstä hiihtomonoa ja suksia ja muita, niin meillä on oikeasti vaara, että tosta itse Jaskasta saattaa lentää hyvinkin isolla voimalla tavaraa ympäristöön, niin pitää myös sitten meidän mennä seuraavaksi suojaan. Ollaanko me valmiit? Me ollaan valmiit. Onks Jaska valmis? Joo! On se. Sehän se kuule. Ei malta odottaa. Sitten ei muuta kuin ole hyvä. No niin. 3, 2, 1. Ottakaa hetki. Olen mettää löys helvetin pitkälle yksi suksen palanen. Mut katsoin vaan just ei katsoa, kun tuli kuusesta ale suksen palanen ja mei tonne naapurin mettään. Mutta olihan jytky! Oli. 60 grammaa on ihan valtava määrä. Se on. Kyllä tuommoisen niinku jalan alla, vaikka siinä on suksi ja mono välissä, niin on sanoa, että morjesta! Siinä on ensimmäinen suksi. Se on tämmönen puusuksi. Kyllä, edelleen yksarvinen on. Mutta nykyään tää on tämmönen länkisäärinen yksarvinen. Kyllä. Me saatiin tästä kans tämmönen käsinukke. Käsinukke läppä on aina hauskaa. Niin. Oliko kivaa? Kyllä oli. Mutta tiedätkö mikä on Jaskassa aina hyvä? Se kestää tosi hyvin, mutta se lyhenee koko ajan vaan lyhyemmäksi ja lyhyemmäksi. Niin. Kohta saa semmosen, teetkö hatun? Joo, Jaska-hattu. Me en malta odottaa, että hattu päätyy jonkun meistä päähän. Tästä noin, semmonen joku 70 metriä. No huhhuh. Tässä välissä on hyvä muistuttaa teitä, rakkaat katsojat, Pommijätkien omasta nettikaupasta, jossa voit käydä tilaamassa lippalakkeja, huppareita, tarroja tai jopa ilotulitusnäytöksiä. Rahat käytetään tietenkin laadukkaan Pommijätkät-sisällön tuottamiseen. Nyt on tämmönen ihan avaruusaluksen näköinen miina, mutta veikkaat ei kyllä ole avaruusalus. Joo, eli tää on semmonen iteläläisvalmisteinen VS50
antipersonal, eli jalkaväkimiina. Ja tää on siinä mielessä hauska laite, että toisin kuin nuo aikaisemmat, niin tätä pystyy asentamaan paitsi käsin, niin myös tiputtamalla esimerkiksi lentokoneesta, helikopterista tai muilla levitystavoilla. Tuossa VS50 on 43 grammaa RDX-räjähdysainetta. Tämä voin asentaa myös veden alle, eli metrin vettä kestää ja toimii toi painolaukasin siis veden allakin. Kyllä. Eli pystyy rantaveteen laittamaan. Painokytkin, siinä on neopreenia ja siellä on alla metallilevy, mikä räjähtäessään aiheuttaa sen, että se metallilevy lähtee suunnattuna räjähdyksenä myös sinne ylöspäin ja läpäisee vielä 5 milliä terästä. Sitten otetaankin käyttöön peno. Nimittäin, kuten äsken Paukku Jussi kertoi, niin täällä miinassa sisällä on RDX, mikä on noin 1,5 kertaa tehokkaampaa kuin TNT. Ja RDX:n pallonopeus on noin 8750 metriä sekunnissa, joten käytännössä me joudutaan siinä vaiheessa turvautumaan penoon. Ja niin kuin tiedetään, niin penohan kuuluu muoviräjähteisiin ja tämähän on erittäin mukava tänne sitten mukaan muotoilla. Jos puhutaan, että meillä on yli 40 gramman penoannos täällä alla, niin se on aivan valtava määrä. Jos puhutaan kumminkin jalkaväkeen suunnatusta räjähdyksestä. Kyllä. Nyt sitten tehdään tämmönen penoliimaus tähän. Kattokaa, mitä ihanasti meneekin. Se on siinä. Se on hänessä. Sitten lähdetäänkö laittamaan meidän kohde koville? Joo, niin sanotusti asennushommat käyntiin. Jep. Nallit mukaan ja menoksi. Hetkinen, tää oli muuten avain täällä ja varmaan noin, katos nyt. Mut saa... Joo, se on sitten seuraavaksi viimeinen meidän miinatestaus ja toi meidän pommijätkien Anttihan keksi tämmöisen hauskan idean siihen, että tullaan laittamaan tää meidän pommijätkien vanha ruohonleikkurin runko tohon meidän miinakentälle ja laitetaan tää panda sinne kyytiin. Tuossa mä mietin, että itse en ainakaan aio ajaa, niin soitettiin meidän hyvälle ystävälle Jamille, joka on Kung Fu Panda Japanista, eikä mikä tahansa Kung Fu Panda, nimittäin hän on pikkusen radikalisoitunut ja se on niin sanottu Kamikaze Panda. Joo, Jamihan on niin innoissaan tästä suorituksesta, että sano mulle, että aikoo ajaa ihan muna pystyssä tonne miinaan. Meillä on idea se, että laitetaan leikkuri menemään pienellä nopeudella mäkeä ylös ja pienet rampit siihen ja oikealla hetkellä kun Jami on siinä miinan päällä niin sanotusti niin painetaan nappulaa. Menee vähän kääntyneen renkaat. Sä olet mainit renkaat, siinä käy. Joo. Aika hyvin tulee nyt siihen. Joo. Eli me tarvitaan kuitenkin, että Kamikaze Panda ajaa itse tonne miinoitteeseen. Tarkoittaa sitä, että sun on pakko sitten tässä takana laittaa leikkuri käyntiin ja sitten vaan vedet vaihteen silmään ja juokset tosi kovaa betonin takke piiloon. Joo, kyllä, just näin. Tulee. Ammutaanpa. Ei täällä mitään ollut käynyt. Ei. Täällä on Sevagron
pöksyt on vähän reillä. Agrolannoite pitää varren pystyssä. Elikkä nyt ei ota sitä riskiä, että meidän Kamikaze Panda päättää viime hetkellä kääntää ohjaustankoa ja väistää se tyylikkäästi. Eli nostaa suoraan eturengas tuon miinan päälle ja sitten painetaan nappilaa. Pikkasen pitää naamioida, niin saadaan autenttisuutta tähän hommaan. Se on siinä. Mahtavaa, saatiin just ennen viime hetkeä, niin Matti kanssa mestoille. Tulin kun pääsi. Noniin! Kuulin, että nyt on meininkiä tarjolla. No, mut nyt mä kurkkaan vielä kerran, että vahingossa tää panda ei poistunut tosta päältä. Joo. On se vielä siinä. Noniin. Sitten, ei mitään. Ootteko valmiit? Yes. 3, 2, 1. Siellä se istuu. Rengas tuli. Puolikas rengas tuli. Ihan ito hyvä. Joo, haisee ihan vasemmalle etupyörä. Joo, kyllä. Tässä on semmoinen vähän vassarihenkinen vaju. Vähän sellainen vasemman puolen tuossa. Käytännössä miinahan toimii niinku miina pitää toimiakin. Kyllä. Eli jos olisi ollut kiinni jalassa, niin jalka olisi lähtenyt. Nyt oli kiinni renkaassa ja rengashan lensi tonne toiselle puolelle meidän suojaa. Joo, ajoneuvo on rampautunut. Kyllä. Ja miettii tommonen 40 grammaa RDX kautta penoa, niin ei se kuitenkaan sitten hirveästi tuhoa tee tässä välittömän kohteen ulkopuolella. Mä kyllä olisin odottanut, että olisi ollut kylällään tää leikkuri. Niin. Ja kyllä kumminkin toi peno on ollut aina aika hyvin luotettavaa. Mutta täytyy muistaa 40 grammaa kumminkin, niin se on aika vähän se. Se on vähän. Tykkään kanavasta. Laita kello soimaan, tilaa kanava, tai senhän sä oot jo tehnytkin, kun oot täällä meidän parissa, niin ei muuta kuin sano kaverille, että tilaa myös ja ensi kertaa. Ensi kertaa, se on morjesta! Kohti sulle pöljy, keskenämme voidaan vaihtaa baby öljy. Jos vain viitsit kulta, tartu vaihda keppiini. Au, au, au. On huurussa jo ikkunatkin, ja sen kuulee kyllä ohi kulkijapin. Niin tiukasti kun kulta tartut vaihda keppiini. Au, au, au. Ei mulla tarjota luksusta ja priimaa, vaan pussinuskaa ja huikkaa ja viinaa. Mut voidaan naulata, höylätä ja piilaa takalosterissa mun transporterin. Mun porterin, mun